Paajanen kääntää viivaa pitkin toiselle puolelle. Bourgeois. Laukaus kilpistyy siihen Lassi Vanhataloon, joka pääsee siinä vasta hyökkäykseen. Kalleyttä vastaan. Vanhatalo iskee kiekon reppuun. Peli 1-0, kun 4,5 minuuttia avauserää pelattu. 4,5 minuuttia avauserää pelattu, kun Leki siirtyy tässä ottelussa 1-0 johtoon. Lassi Vanhatalo. Yksi syöttöpiste aiemmista puolivälierä kamppailusta ja nyt aukeavat miehen maalihanat. Todella vaarallinen mies Vanhatalo ja pääsee siinä nyt nokikkain Reijolan kanssa. Ei lähde syöttämään, ratkaisee itse ja kiekko sinne oikeaan alakulmaan ohi Rasmus Reijolan. Peli 1-0 Lassi Vanhatalolle. Laukaus ristikulmauksella, Avainen toimittaa sen takaisin Vanhatalolle. Vanhatalo maalin edustalle ja jälleen on vaara paikatie ja kiekko repussa. Leki siirtyy 2-0 johtoon, 8,5 minuuttia on tätä ensimmäistä erää pelattu. Ja oliko se Riku Väkiparta, joka sen pelivälineen sille lopulta sulloo. Katsotaan hetken kuluttua uusin noista. Vanhatalo siellä ainakin pyöri. Laavainen siihen Vanhatalolla ja Vanhatalo toimittaa kiekon maalille. Ja Riku Väkiparta käy reboundin iskemässä Reijolan selän taakse. Ja Roki on nyt selkä seinää vasten. Sinne toiseen kulmaukseen Otto Latvala. Ja sitten Haaranen on lähellä maalia ja onnistuu iskemään kiekko kolmannen kerran Rasmus Reijolan selän taakse. Etukulmaan uppoaa nyt helpolaisesti tämä kiekko ja Matias Haaranen iskee tähän puolivälierässarjaan kolmannen maalinsa. Kyllä on vahvoja otteita esittänyt tämä 22-vuotias riihimäkeläispuolustaja. Laakso voittaa aloituksen. Järvelä kaivaa sen kuitenkin Rokille. Sitten Pietilä! Olli Aleksi Pietilä sutaisee kiekko maaliin ja siinä ei kauaa mene. 7 sekuntia ylivoima ennätti vanheta, kun Olli Aleksi Pietilä iskee 1-3 kavennus maalin. Tässä nähdään uusintana. Roki häviää ensin aloituksen, mutta Olli-Matti Järvelä loistavasti maalin takana riistää sen omilleen ja siitä Pietilä pääsee kääntämään puolittain ilmastakin, sutaisee kiekon Rautiaisen selän taakse ja lukemat 1-3. 4:57 ottelun toista erää pelattu, kun Roki onnistuu avausmaalin teossa. Niin kasvatti siitä kiekkoa rysään. Paine jatkuu. Järvelä. 28 sekuntia vielä rangaistusten jäljellä. Seppeliin. Lähtee laukomaan ja sinne uppoaa. Kristoffer Seppelin ottaa Rovaniemen yleisön haltuunsa ja peli 2-3. Kolmatta erää pelattu 7:04, kun Kristoffer Seppelinkin iskee tässä sarjassa kolmannen kaapinsa tähän tapaan. Joki Erkkilä pelaa kiekon siihen B-pisteen kaarelle ja matala jäitä pitkin. Laukaus sujahtaa sinne Kimmo Rautiaisen haaru välistä Virkon perukoille ja me saadaan pikkuhiljaa peli tähän lauantai-illan ratoksi. Rovaniemen Lappi-areenalle 2-3 Kristoffer Seppelin. Siitä vastaan mennään ilman maalivahtia. Roki hakee sitä tasoitusmaalia, mutta Vanhatalo pääsee kiekkoon ja iskee tästä ottelun ratkaisun 4-2. Lassi Vanhatalo illan toisella maalillaan ratkoo tämän kamppailun Lekille. Lukemat 4-2 ja kolmas ottelu voitto. Se on enemmän kuin lähellä. Minuutti 25 jää vielä pelikelloon tätä erää pelattavaksi, kun tässä nähdään vielä. Hienosti pitkällä varrellaan suojaa siinä Vanhatalo itseään Joki Erkkilältä, eikä siinä Joki Erkkilällä ollut kyllä lähes mitään mahdollisuuksia tätä 2-metristä eräänä selkä seinää vasten. Voitto on huomenna otettava ja siitä Lassi Vanhatalolle vielä hattu temppu. 2 maalia tyhjään maaliin Lassi Vanhatalo. 5-2
Jälleen pääsee mies sinne hakemaan kiviä ja ylävitosia omilta joukkuetovereiltaan. Tervetuloa vielä hetkeksi tänne Lappi-Areenan koppikäytävälle ottelun jälkeiseen lehdistötilaisuuteen. Juuri päättynyt puolivälierä kamppailu Rokin ja Lekin välillä päättyi vierasjoukkueen Lekin 5-2 voittoon. Paikalla molempien joukkueiden päävalmentajat. Aloitetaan vierasjoukkueen Lekin päävalmentaja Miikka Kuusela. Mietteet illan pelistä. No, täys luodin väistö ja selviytymistaistelu oli tänä ehtoona ja Rautiaisen huippupeli. Tohon, että päästiin aika varkain 2-0, 3-0 johtoon, mutta sitten alettiin kyllä leikkiin semmoisilla asioilla, mitä ei pitäisi tehdä. Että ei meidän peli rullannut tänään laisinkaan. Että kusessa oltiin, mutta tosiaan niin kuin välillä näitäkin tarvitaan, mutta ei kyllä huomenna tule riittää. Kiitoksia. Ja Rokin päävalmentaja Santeri Immonen, mietteet pelistä. No, puoli peliä ei riitä kyllä millään, että me oltiin varpasilla ja varovaisia se ensimmäinen puolikas. Ja kumma kuinka tuollainen yksi maali antaa sitten virtaa, että sitten se muuttui se pelin kulku kyllä ihan täysin. Että oli kyllä siinä mielessä taas ihan hyvää esittymistä, mutta maalintekojuttu tuossa ei vaan tänään mennyt. Että kyllä me kamppaillaan samoja asioiden kanssa kuin noissa ensimmäisissäkin peleissä. Että harmittaa se, että kun ei päästy tuohon pelin alkuun, että se meni liian helposti käsistä tavallaan, ja taas se vuori olisi liian iso tuohon. Mutta usko on kova. Lempäällä halutaan lähteä ihan todella paljon ja sinne mennään, ja huomenna hommat jatkuu taas.